Markus Koivua aloittajana. Ja sitten Helsingin IFK Jevgeni Aleksandrov. Ylen poiminnat tähän 4x4:lle. Turun Urheiluliitto myöskin siinä kuvissa, Eetu Viitala. Avausosuutta mennään. Satasen ja 200 juoksija Markus Koivula lähtee omaan lentoon ensimmäisen 200 metriä. Ja johtaa silminnäinen tässä vaiheessa. Siinä on kova joukkue todellakin Tampereen Pyrinnällä. Koivulan jälkeen Ville Aarnivala, Jaakko Laakso, Kasin spesialisti ja paras kaveri Suomessa tällä hetkellä sillä matkalla. Ja Jani Koskela vielä kivenkovana ankkurina. Ja Pyrintö tulee siitä ensimmäisenä vaihtoon. Myös Petteri Monni tulee erittäin hyvin tuolta sisältä. Lentävä vauhti, liiku, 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 liiku. Ja vielä yhden kaarteen tasoitus. Siinä Jyväskylällä Juho Kailajärvi pääsee varmasti makustelemaan oikein kunnon maitohappoja. Päijäri! Loppu suoralla, mutta alku on erittäin hyvä. Nyt tulee muuten kolmiloikka ja Kaukolahti siihen Kenttäuren 58 mukaan kuvioihin. Hän on ennenkin juossut 4x4 erittäin hyvin. Ja kolmen kärki, Tampereen Pyrintö, Jyväskylän Kenttäurheilijat. Nyt hieman taipuu Kenttäurheilijat, sieltä tulee Helsingfors IFK rinnalle ja nousee ohi. Pyrintö johtaa, Jyväskylä kakkonen. Ja IFK nousee siihen rinnalle. Näin lähtee Jaakko Laakso Tampereen Pyrintöön. Ja hänen peränsä säntää Tuomas Parinoo. Jaha, IFK on ottanut tällaisen kortin käyttöön sieltä. Kuopion Reipasta edustanut kaveri. Mennään kolmatta osuutta. Laakso pitää vielä piikkipaikkaa tänä vuonna. Telineistä alittanut jo kirkkaasti 49 sekuntia, eli kova tekijä myöskin 400 metrillä. Ja tulee kyllä kovaa tänne pääsuoralle. Antaakseen kapulan sitten Jani Koskelalle. Ja hyvin nousee siellä Kenttäurheilijat 58, jolla on Ville Lampinen sitten ankkurina. Eli siinä haastaa varmaan, no joo, siinä Erik Bock lähtee Helsingfors IFK:lta ankkuriksi. Kovia ankkuriosuuden menijöitä tässä, mutta eiköhän tässä näytä olevan melko selvät erot jo. Jani Koskela Tampereen Pyrintö on menossa kohti mestaruutta vääjäämättä. Erik Bock, yhtä selvä kakkonen, Ville Lampinen. Kenttäurheilijat 58. Bronssille tänään, näin uskon. Tosin Lampinen lähestyy kyllä pakkia pikkuhiljaa siinä, mutta eroa on vielä melkoisesti. Tampereen Pyrintö voittaa ylivoimaisesti tämän. Ja nyt meni Suomen ennätys umpeen. Tässä järjestyksessä tullaan maaliin, näin on. Ja sitten onkin kovaa taistelua. Sieltä Oriveden ponnistus tulee neljänneksi ja Oulun Pyrintö viidenneksi. Siinä järjestyksessä mentiin tässä viimeisessä kisassa ja hetken päästä jaetaan sitten naisille palkintoja. 3-4